Sori, etten oo tehnyt pitkä aika videoita. Ja joo, no mä nyt pelaan tätä Hillclimpiä omalla kännykällä. Ja mun isän toi käyttäjä on tosi hyvä, kun mulla on siinä melkein kaikki autot. Mut joo, mä nyt haluun kuvata videota, kun mä oon mun kaverin kanssa Tuurin Tivolissa. Tuurissa. Niin siis. Niin, joo. Mä oon ihan hyvä tässä. Vai? Ja nyt tulee niinku vähän pidempää videoakin. Oho. Mun pitää vähän väliin katsoa, että kauan tää on kestänyt. Et joo. Ja me ollaan täällä Hesasburgerilla. Vai mikä tää nyt onkaan, Vesasburger. Ja mä en oo kauheammin edes pelannut tätä ja joo. Tää on vähän niinku joku My Day, mut vaan Tuurissa peliä pelaamista. Joo. Oh my god, yksi hacker veti bäkkäri.